Kotec-webinaarisarjan kuudenteen osaan aiheena, miksi julkaista avoimella lisenssillä. Eli äänessä Tarmo Toikkanen ja Ville Oksanen, opettajan tekijänoikeusoppaan kirjoittajat. Ja kyseisessä oppaassahan aika paljon näitä avoimiakin lisenssejä käsitellään, niin sieltä tietysti löytyy lisätietoja. Mutta nyt käydään ihan tälleen puolen tuntiin puristaen tätä, että tätä peruskuviota, että miksi ihmeessä joku haluaisi niitä tekijän oikeuksiaan, lain itselleen Suomen yksin oikeuksia luovuttaa pois tai antaa, tai siis jakaa muille, että sehän tuosta nyt ihan niin kuin, tavallaan niin kuin absurdilta, että eihän saavutetuista eduista koskaan luovuta. Mutta katsotaanpa, miten tämä homma menee. Ja tosiaan paikalla oli ja tervetuloa esittämään kysymyksiä ja mahdollisesti nostamaan niin kuin omia esimerkkejä ja keissejä, mitä vaan sen kyselytyökalun kautta, niin me voidaan niillä sitten rikastaa tätä itse tallennettakin. Ja tosiaan... Mutta iltapäivän toisen session tosiaan painopisteenä on nimenomaan opetuspuoli, eli nämä syyt vaihtelevat vähän eri paikoissa, ja opetuksessa on tietysti vähän erilaiset intressit, mitä jossain muualla, kuten esimerkiksi, jos on kaupallinen elokuvan tuottaja tai vastaavia. Eli syitä voi, avoimien lisenssien käyttöä voi olla monia, ja jos nyt mietitään, että niin kuin opetuspuolella tai missä opetuspuolella, niin avoimet lisenssit olisivat erityisen järkeviä, niin ensimmäinen syy on, että nykytilanteeseen tarvitaan jotain käytännön ratkaisuja, koska tällä hetkellä kun katsotaan, että mitä kouluissa saa tehdä, niin sitä saa tehdä todella vähän näillä teoksilla. Eli ihan perustasollahan tekijänoikeus kieltää kopioinnin, levityksen, muuntelun, välittämisen, esittämisen. Eli nämä tekijänoikeuden taloudelliset oikeudet on hyvin laajat, ja vaikka mennäänkin opetukseen niin, että on lisäoikeuksia, kuten esimerkiksi valokopiolupa tai lakisääteisesti sallittu tiettyjen teosten esittäminen, tosin poissulkien sitten elokuvat tai näytelmät, niin siitä huolimatta niin tällä hetkellä niin opetuksessa niin tekijänoikeus on todella iso este. Ja erityisesti se, että välittäminen kautta levitys ja muuntelu on kielletty, niin se tekee tällaisen verkkoympäristöjen käytön todella hankalaksi, että ainoastaan suljetuissa hyvin rajatuissa tapauksissa niin voidaan käyttää tällaisia verkkopalveluita. Ja täällä tosi esimerkiksi niin kopioston uusi digilupa ei tuo mitään kovin merkittävää muutosta, eli edelleenkään se ei salli teosten muuntelua tai teosten levittämistä verkkoympäristössä. Eli näitä lisäoikeuksia ei tällä hetkellä edes voi ostaa rahalla Suomessa, niin näiltä perinteisiltä tekijänoikeusjärjestöiltä. Ja mitä tämä nyt tarkoittaa? No, tämä tarkoittaa sitä, että Suomessa niin tällä hetkellä on aika vähän asioita, mitä oppilaiden kanssa voidaan tehdä verkossa. Eli jos halutaan vetää tällaista verkkokurssia, niin joka ei ole tosiaan rajattu ihan tiiviisti tämän koulun sisällä toimivaksi, niin ollaan todella isoissa ongelmissa tämän perinteisen mallin kanssa. Ja mikä tähän on olemassa se ratkaisukeino, niin siihen tullaan seuraavaksi, vai olisiko Tarmolla tähän vielä jotain lisättävää? No ei, tiivistit asian aika erinomaisesti, eli juurikin se, että nämä valokopiolupa ja monet muut opetusta mahdollistavat tekijänoikeuslaissa mainitut poikkeukset, jotka antaa opettajille enemmän liikkumavaraa, niin ne juurikin on ihan vanhenemassa käsiin, kun opetus siirtyy verkkoon, ja nämä luvat eivät juurikaan niin kuin digitaaliseen aineistoon pure. Niin se tosiaan on se tilanne se, että niitä että jos nyt tässä katsoo, että nämä opetuksen lisäoikeudet on se esittäminen ja valokopiolupa, niin jos teillä on etäopiskelijoita, niin esittäminen ei tule kyseeseen, ja jos teidän pitäisi jotenkin niin kuin digitaalisesti jakaa, niin valokopiolupa on merkityksetön, joten nämä niin kuin tärkeimmät luvat, joilla nyt on niin kuin luokkahuoneessa operoitu, niin niistä ei ole yhtään iloa, eli tämä niin kuin muuttunut opetuskulttuuri on niin kuin nyt aika niin kuin erilainen kuin mitä se oli vielä 10 vuotta sitten. Eli tosiaan esimerkiksi niin, ratkaisu sitten. Ja tämän digiluvan osalta vielä voi korostaa sitä, että esimerkiksi sallii toki niin oppilaitoksen sisällä näiden teosten digitaalisen levittämiseen, mutta heti jos haluttaisiin käyttää jotain avoimia ympäristöjä tai materiaalia täytyy siirtyä tämän oppilaitoksen palvelimien ulkopuolelle, niin siitä ei ole hyötyä. Ja silloin tosiaan tämä avoimet lisenssit on tämä
todennäköisesti se kaikista järkevin reitti eteenpäin. Eli tällä Joo, hetkellä... eli... Me vaan No, tarvitsen. sano vaan, Ville, sulla on vielä putki päällä. Okei, eli tällä hetkellä niin on kova vauhtia yleistymässä, erityisesti maailmalla ja pikkuhiljaa Suomessa sellainen, käytetään niin sanottuja avoimia lisenssejä, joten ideana on se, että nämä lisenssit antaa päinvastoin kuin perinteiset lisenssit, niin enemmän oikeuksia, mitä tekijänoikeuslaki antaisi näiden teosten käyttämiseen. Eli tyypillisesti näissä avoimissa lisensseissä sallitaan sitten teosten kopiointi eteenpäin, teosten muuntelu, teosten välittäminen, levitys luonnollisena osana näitä toimenpiteitä ja myöskin teosten esittäminen. Eli niissä, esimerkiksi Creative Commons-lisensseissä annetaan hyvin laaja joukko oikeuksia, jotka on sitten pysyvästi kaikkien käytössä ja niitä voidaan myös siirtää edelleen. Osittain tietysti näissä on myös olemassa tämmöisiä rajoitetumpia versioita, joissa esimerkiksi kielletään kaupallista hyödyntämistä tai edellyttää, että teosta ei muunnella, mutta kuitenkin niin erittäin yleistä on, että myöskin nämä sallitaan. Ja sitten niin oma lukunsa on, että sitten on vielä olemassa tällaiset, että puhutaan virallisista lisensseistä tai lisensseistä, joita lisenssejä tarttuu, niin niissä on tällainen erikoiskriteeri, että teoksen saa kyllä levittää eteenpäin, mutta edellytyksenä on, että tämä lisenssi pidetään ennallaan. Eli edellytään muiltakin taholta, jotka hyödyntää näitä teoksia, että ne on sitten vapaasti saatavilla. Ja tämä on, katsotaan niin, että tämä ei ole enää mitään tämmöistä teoreettista pikkupuuhastelua, vaan maailmalla niin todellakin lähtenyt yleistymään hurjaa vauhtia, ja siinä on aika monia sekä taloudellisia että ihan tällaisia käytännönläheisiä syitä, joista yksi tärkeimpiä on, että opetusympäristössä niin on erittäin turvallisia käyttää, eli kun käytetään tällaista avointa sisältöä, niin ei tarvitse koko ajan miettiä, että ollaanko nyt lisenssiehtojen piirissä ja mistäköhän nämä lisenssit on nostettu, mitä ne sallii, onko mahdollisesti otettu tästä teoksesta jo 20 kopiota tänä vuonna. Mitä tällaisia ei tarvitse miettiä, vaan voidaan käyttää ihan vapaasti ja voidaan erityisesti käyttää verkkoympäristössä, eli koska nämä lisenssit on oikeastaan syntynyt internetissä, niin se on luontavana osana se, että ne soveltuu tällaisen laajamittaisen verkkolevitykseen ja niissä on huomioitu siihen liittyvät kaikki aspektit aika hyvin. Eli tämä on helppoa ja vaivatonta käyttämistä, mikä on ehkä sellainen yksi näitä keskeisimpiä tekijöitä. Joo, jos me katsotaan vähän noita perussanastoa sitten, tai peruskuvia, eli sehän on se, että kun nyt joku tekee teoksen, niin hänelle on automaattisesti ne yksinoikeudet siihen, niin kuin tuossa todettiin, että kukaan muu ei saa kopioida, levittää, välittää, esittää tai mitään muuta kiinnostavaa tehdä sillä sisällöllä ilman lupaa. Joten tekijä voi halutessaan antaa teokseen jonkinnäköisen lisenssin eli käyttöluvan. Se lisenssi nyt yleensä se voi olla vaikka annettu tietylle henkilölle. Esimerkiksi tietokoneohjelmistojen tapauksessa useimmiten kun kaupasta ostaa ohjelmiston, niin sieltä se ohjelmiston tekijä on niin kuin lätkässyt siihen yhteyteen lisenssin, joka pitää hyväksyä ennen kuin sitä ohjelmistoa voi käyttää. Ja siinä lisenssissä tyypillisesti rajoitetaan sitten käyttäjän oikeuksia, että ei saa esimerkiksi yksityiskäyttöönkään muunnella tätä teosta ja niin päin pois. Eli se lisenssi voi olla, niin jollain tavalla säätelee sen teoksen käyttöoikeuksia. Ja se voi olla juurikin näin, että niin kuin tehdään se sopimus vaikkapa niin kuin ohjelmiston ostaneiden asiakkaiden kanssa tai sinänsä se lisenssi nyt voi koskea minkä näköistä kohderyhmää tahansa. Teoreettisesti voisi olla lisenssi, vaikka, joka koskisi vaikkapa peruskouluopetusta kaikkialla maailmassa tai peruskouluopetusta Euroopassa tai ihan mitä vaan. Mutta silloin kun puhutaan avoimesta lisenssistä, niin siinä on, no jossain paikassa sitä termiä käytetään vähän löysästi, mutta lähtökohta on se, että tämmöinen avoin lisenssi koskee ihan kaikkia, eli sitä ei ole rajattu, että se olisi vain eurooppalaiset tai suomalaiset tai opettajat tai mitä vaan kaikki, kuka tahansa saa niin kuin nämä samat oikeudet. Ja avoin lisenssi myöskin nimenomaan on tämmöinen niin kuin oikeuksia jakava eikä rajoittava lisenssi. Eli ajatus on se, että kun saat käsisi jonkun teoksen, jossa on tämmöinen avoin lisenssi, niin sullahan on mahdollisuus päättää, että haluatko sä hyväksyä tämän käyttöehdon vai et.
Jos sä et hyväksy sitä, niin sitten toimitaan normaalin tekijänoikeuslain piirissä. Eli sulla on sitten ne oikeudet, mitä tekijänoikeuslaki sallii sinulle. Eli lähinnä se yksityiskäyttö ehkäpä, eikä juuri muuta. Jos taas haluat sen lisenssin ehtoineen hyväksyä, niin silloin se lisenssi antaa sulle jotain lisäoikeuksia. Avoin lisenssi sitten tyypillisesti juurikin antaa oikeuksia kopioida muunnella näin päin pois tällaista teosta. Siinä sitten voi olla tiettyjä ehtoja, tyypillisesti vaikka se, että tekijän nimi pitää, nimeä ei saa ottaa pois sieltä ja tällaisia. Mutta että ihan vastaavasti myöskin suljettu lisenssi, vaikka joku tietokoneohjelmiston mukana tuleva lisenssi, niin senkin voi jättää hyväksymättä. Eli jos teidän tietokoneeseen tulee, asennatte uuden ohjelmiston ja sieltä tulee se käyttöehto pumaska ja pitää painaa agree, niin kyllä te voitte painaa sitä toista nappia, että ette hyväksy. Silloin te ette myöskään pysty sitä ohjelmistoa asentamaan. Eli se lisenssi hyväksyminen on ehto sille, että voitte ylipäänsä ohjelmistoa käyttää. Eli avoimen lisenssin hyväksyminen on ihan oikeasti vapaaehtoista. Te voitte todeta, että no en halua näihin ehtoihin sitoutua, mutta sitten te ette myöskään saa sen lisenssin antamia laajempia käyttöoikeuksia. Eli silloin eletään tekijänoikeuden normaalisääntöjen perusteella, eli vaikka kun materiaali olisikin Creative Commons lisenssoitu, niin sitä huolimatta niin sitä voidaan käyttää myös tekijänoikeuden näiden perusoikeuksien avulla, jolloin jää esimerkiksi siteraaminen ja vastaavat oikeudet joka tapauksessa. Ja esimerkiksi Suomessa koulutuksen osalta, niin vaikka ei sitoudukaan näihin Creative Commons-ehtoihin, niin esimerkiksi teosten esittäminen on sitten sallittua luokkahuoneessa. Joo, eli webinaarisarjan kolmas osa oli opetuksen erityisoikeuksista, niin ne oikeudet on joka tapauksessa, ne koskee niin kuin kaikkia aineistoa, myöskin avoimesti lisenssoitua. Mutta että yleisesti näissä avoimissa lisensseissä, etenkin näissä, jotka on ikään kuin, niin kuin laajemmin hyväksytty ja katsotaan, että nämä on niin kuin avoimia lisenssejä, niin ne ehdot on aika kohtuulliset. Joo, siis näitä lisenssejä tietysti on varmaan satoja erilaisia. Monet niistä liittyy tietokoneohjelmistoihin, eli avoimen lähdekoodin ohjelmistot pyörii näillä avoimilla lisensseillä myöskin. Mutta sisältöjen osalta, mikä niin kuin opetuksessa on kiinnostavampaa, niin käytännössä se vakiintunut käytäntö on käyttää Creative Commons-nimistä lisenssijärjestelmää, joka on varsin niin kuin kuitenkin helppo paketti hanskata ja hyvin niin kuin mukavasti helposti niin kuin valmiilla semmoisella logoilla kertoo, että mitä oikeuksia tiettyyn teokseen liittyy. Ja tämä järjestelmä on myöskin laki siis oikeusistuimissa sekä Euroopassa että USA:ssa käynyt koetuksella ja on todettu, että lisenssi teksti pitää, että sitä väärinkäyttäneet tahot joutuu sitten kyllä vastuuseen tekemisistä, jos he niin tätä lisenssiä rikkoo. Ja tältä osin Creative Commons on vielä erityisen hyvä verrattuna esimerkiksi näihin avoimen ohjelmistojen puolella käytettäviin lisensseihin, koska se on sovitettu sitten erikseen jokaiseen kansalliseen lainsäädäntöön. Eli esimerkiksi suomalaisessa lisensseissä on huomioitu Suomen tekijänoikeuslain erityisehtoja ja vastaavasti sitten jos käytetään sopimuksen tai Creative Commons ranskalaista ja saksalaista versiota, niin se on poikkeasti pikkasen sisällöltään. Ja tietysti toinen asia on myös, että Creative Commons lisenssit on myös käännetty kansallisille kielillä, mikä on erittäin hyvä, että Suomessa voidaan käyttää suomenkielistä lisenssiä, niin se lisää automaattisesti ymmärrettävyyttä. No, varsinkin semmin vielä, kun Creative Commons tosiaan tämä ikonijärjestelmä käytössä, joka tekee sitten erityisen helposti ymmärrettävän. Eli tosiaan siinä on pyritty tällaiseen mahdollisimman helppoon viestittävyyteen, jossa ei tarvita mitään lakimiehen tutkintoa, jotta ymmärtäisi näiden lisenssien sisällön. Joo, ei tosiaan tarvitse lakimiehen tutkintoa, koska riittää, että on tietokone, jotta voi ymmärtää nämä. Eli tämä on kanssa yksi niin tämän, nimenomaan Creative Commons-järjestelmän hyviä puolia, että kun verkkoon laitetaan sisältöä CC-lisenssillä, niin tietokoneet, kuten vaikkapa Googlen hakukone, myöskin ymmärtää, että ahaa, täällä on CC-lisenssi, mikä tarkoittaa, että jos menette itse, avaatte toisen selain ikkunan Googlen haun ja menette sinne lisäasetuksiin, niin siellä on tämmöinen käyttöoikeudet kohta, mutta sitä voitte ruksata, että no hei, haluaisinkin tämmöistä aineistoa, jota voin käyttää uudelleen. Se oleellisesti on nimenomaan Creative Commons lisenssoitua kuvamateriaalia, mitä sieltä tulee.
Eli tämä on niin kuin varsin niin kuin näppärää, että voi tosiaan ne, jos haluaa vaikka kuvia hakea diaesityksensä, niin voi sieltä lähteä hakemaan sitä avoimesti lisensoitua kuvamateriaalia, jonka liittäminen sinne diaesitykseen ihan oikeasti on sallittua. Joo. Tämä ei rajoitu pelkästään kuviin, vaan sieltä on haettavissa ihan kaikkea, eli voi myös hakea tekstejä tai sitten elokuvia, musiikkia, vastaavaa aineistoja, niin tämä tosiaan helpottaa tällaista visualisointia todella merkittävästi. Joo, nyt me kyllä vähän lipsutaan sinne ensi viikon teemaan, eli niin kuin avoimen sisällön hyödyntäminen, mutta ei se mitään, vähän niin kuin tulee ensimmäkua siitäkin, että nyt tavallaan niin kuin pointti se, että mitä, että miksi joku sitten laittaa vaikkapa verkkoon, yleensä verkkoon, avoimesti lisensoitua aineistoa. Niin tässä on kyllä se muutamia tiettyjä aika selkeitä hyötyjä, mitä siitä tulee. Ensimmäinen on se, että kun nyt jonkun teoksen tekijä, vaikka Bryan Mendoza, musiikkikappaleiden tekijä, niin heillä on yksinoikeudet tähän musiikkiinsa, niin jos ja kun heidän ei ole tarkoituskaan myymällä, niin kuin näitä teoskappaleita myymällä vaikkapa CD-levyllä kaupassa, ei ole tarkoitus tehdä tällä liiketoimintaa, vaan tehdä liiketoimintaa vaikkapa sillä, että pääsee keikalle, niin välttämättä ei olisi tarpeen pitää niitä yksinoikeuksia itsellään. Ja esimerkiksi Jamendo.com-palvelussa on, viimeksi kattelin, niin rapiat 300 000 musiikkikappaletta avoimesti lisensoituna. Tarkoittaa, että sitä musiikkia saa kuka tahansa sieltä kopioida, esittää missä tahansa tilaisuudessa, useimmissa tapauksissa myöskin muunnella, remiksata, yhdistellä uusiksi kappaleiksi, käyttää vaikkapa videoaineistossa taustamusiikkina. Siellä se tyypillisesti ehto on sitten se, että se musiikin tekijän nimi tulee tietenkin mainita hyvän tavan mukaisesti. No sitä nyt Suomen lakikin edellyttää aika pitkälti. Mikä siis tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että tämmöisen niin kuin pienen bändin tai muusikon musiikki, sen sijaan, että se nyt olisi heidän omilla sivustoillaan kuunneltavissa, niin tai jossain tämmöisessä yhdessä musiikkipalvelussa, niin sitä niin kuin voi soida ties minkä näköisissä bileissä, yrityksen virkistystilaisuuksissa, opiskelijoiden tekemissä videoaineistoissa. Eli tämä avoin lisenssi mahdollistaa, että se sisältö leviää varsin, tai se leviää, no jos on hyvä sisältö, niin leviää varsin nopeastikin, ja sitä löytyy eri paikoista. Eli tämä artisti tai tämän minkä teoksen tekijä onkaan, niin saa lisää näkyvyyttä omalle osaamiselleen, omille tuotoksilleen. Eli täällä, niin kuin, jos me katsotaan tämän Jamendon artisteja, niin siellä ihan selkeästi on se, että tavoite heillä on se, on niin kuin päästä ikään kuin saada faneja, saada yleisöä, saada näkyvyyttä, saada parempia keikkoja, isompia keikkasaleja. Ehkä joskus levityssopimustakin sitten tuleville biiseille, mutta että juurikin tämä hyvän musiikin avoin jakaminen niin on yksi tapa saada sitä lisää näkyvyyttä, koittaa päästä siitä muusta massasta niin kuin erilleen. Flickrin kuvapalvelu on toinen hyvä esimerkki siitä, että on rapiat 200 miljoonaa avoimesti lisensoitua valokuvaa. Sitten siellä on tietysti muutama miljardi valokuvaa noin niin kuin muutenkin, mutta yli 200 miljoonaa valokuvaa siis avoimella lisenssillä. Tarkoittaa, että sieltä voi, no ne on tietysti lomakuvia, siellä on kuvattu erinäköisiä tilaisuuksia ja muita, tai niin kuin aika tämmöistä tavanomaista valokuvamateriaalia, mutta tietyissä tilanteissa ihan niin kuin, voi olla hyödyllistäkin. Ja sieltä niitä kuvia saa kuka tahansa kopioida, käyttää oppimateriaalissa tai verkkosivuston kuvituksessa tai missä sitten haluakaan käyttää. Tekijän nimi on mainittava, siellä sitten voi vähän niitä ehdot voi vähän vaihdella niin kuin kuvasta toiseen, mutta että täälläkin taas se, että kun ihmiset ottaa valokuvia ja haluaa jakaa ne julkisesti verkossa, eikä niin kuin ole niin kuin myymässä niitä euron kappalehintaan koskaan muutenkaan, niin se ei ole niin kuin heiltä pois, että he laittaa siihen avoimen lisenssin siihen kylkeen.
Päinvastoin Ja. se avaa aika mielenkiintoisia mahdollisuuksia, nimimerkki noin 10 000 valokuvaa Flickrissä. Eli allekirjoittaneeseen on tähän mennessä niin otettu yhteyttä jotain 4 tai 5 kertaa sille, että joku on halunnut hyödyntää sitten laajemmin näitä valokuvia, mitä allekirjoittaneen tai Creative Commonsin se antaa mahdollisuuksia, tai laitettuna tällainen, että muunnettujen teosten tekeminen ei ole sallittu näistä valokuvista, lähinnä sitä varten, että mä haluaisin nähdä sen, että juuri, että miten näitä käytetään. Ja tämän seurauksena joka tapauksessa niin tähän mennessä niin valokuva on muun muassa käytetty hongkonglaisessa Extreme Golf-kirjassa, sitten niin, useilantilaisen laskettelu-yrityksen verkkomateriaalissa ja yhdysvaltalaisessa Peace-nimisessä tällaisessa rauhanaktivistien lehdessä. Eli nämä on kaikki ottanut yhteyttä ja ilmoittanut, että he haluaisivat käyttää materiaalia, että olisiko mahdollista. Ja, sitten niin esimerkiksi tältä golf-kirjatekijältä, niin, joka halusi ottaa kuvan siitä, että pelataan jäägolfia, jota ei löytänyt sitten mistään muualta, niin hän sitten ystävällisesti lähetti tämän kirjan sitten lahjaksi sen jälkeen, kun se oli julkaistu. Eli tavallaan kaikki hyötyi ja kukaan ei ollut erityisesti tai ei kärsinyt mitään siitä, että näitä valokuvia päästiin sitten hyödyntämään pikkasen laajemmin. Joo, näillä voi niin kuin, joo, siis näiden niin kuin caseja tietysti löytyy paljon enemmänkin, että itsekin aika paljon pitänyt luentoja, kouluttanut opettajia ympäri Suomea ja SlideShareen on laittanut aika paljon luentotallenteita, eli siellä on diat ja ääni, voi painaa playtä ja kuunnella koko jutun alusta loppuun. Ne on avoimella lisenssillä siellä, eli kuka tahansa sen sijaan, että ostaa mut kouluttamaan ja maksaa mulle lentolipun jonnekin Kemitornioon, niin voi niin kuin vaan pistää sieltä niin kuin tilaisuudessa luentotallenteen pyörimään, jos tuntuu, että se riittää siihen tilanteeseen ilman mitään kustannuksia ja ilman mitään se niin sanottuja luvan kysymistä. Eli taas niin kuin omalta kannalta, niin minä en ole myymässä luentomateriaalia, niin se, että joku siitä saa jotain hyötyä irti, niin se ei ole minulta pois. Tarpeeksi riittää tekemistä muutenkin. Eli sekin, että se on avoimesti verkossa vähän niin kuin viljelläkin, että sillä sitten niin kuin sitä omaa osaamista pystyy tuomaan esille ja sieltä sitten voi löytyä mielenkiintoisia jänniä mahdollisuuksia. Toinen tämmöinen klusteri sitten, että miksi avoimella sisällöllä tehdään juttuja, on yhteistyön mahdollistaminen. Wikipedia, useimmat on varmaan Wikipediasta joskus jotain lukeneet. Siellä nyt on eri kielillä rapiat 10 miljoonaa tietosanakirjan artikkelia. Wikipediahan käytännössä edellyttää jonkinnäköisen avoimen lisenssin ratkaisun, koska jos ei siellä mitään tällaista olisi, niin tekijänoikeuslaki ihan tasan estäisi tämmöisen työn. Et jos mä nyt menen jonnekin Wikisivustolle ja kirjoitan sinne tekstiä ja se ylittää teoskynnyksen, niin tekijänoikeudet kuuluu mulle. Ei kukaan ilman mun lupaa saa esimerkiksi muokata sitä. Ja Wikipediassa ajatus on se, että jos se nyt Ville käy kirjoittamassa jonkun artikkelin, niin siellä voi kuka tahansa, mistä päin maailmaa tahansa tulla ja parantaa sitä tai lisätä siihen uusia asioita. Eli tämä muuntelu on niin kuin se keskeinen juttu, mitä siellä tehdään. Eli täällä on tämmöinen niin kuin lakitekninen ongelma, että kuinka sitä ratkaistaan. Eli se digialustana niin kuin ratkaisee teknisesti, kuinka tämä yhteistyö tapahtuu, mutta että miten se sitten niin kuin lakiteknisesti hoidetaan. Ja se, miten se hoidetaan, on avoimella lisenssillä. Eli siinä vaiheessa, kun painat edit-nappia Wikipediassa, niin siellä sitten edit-laatikon alalaidassa siinä tallennusnappulan vieressä lukee, että huom, että kaikki, mitä kirjoitat tänne, julkaistaan sitten tällä tietyllä avoimella lisenssillä, eikö niin? Eli kun sä sinne jotain kirjoitat ja tallennat, niin silloin sä hyväksyt, että se sun kontribuutiosi on sitten tällä avoimella lisenssillä lisenssoitu. Eli saat silloin antaa luvan kaiken maailman ihmisille muunnella sitä teosta eteenpäin ja kopioida ja mitä kaikkea sillä nyt tehdäänkään. Ja ei se sen vaikeampi ole. Tämä on se temppu, jolla niin kuin saadaan tämmöinen yhteiskirjoittaminen tekijänoikeuden kannalta mahdolliseksi. Jos nyt moni opettaja tai moni teistä on ehkä nähnyt näitä Wikispaces-pohjaisia wikejä, aika paljon niitä käytetään opetuksessa tai oppimateriaalin laatimiseen. En tiedä, oletteko huomannut, mutta rullatkaapa minkä tahansa tämmöisen Wikispaces-alueen jonkun sivun alalaitaan, niin siellä on CC-lisenssi sielläkin. Eli
siellä on se sama juttu, eli avoimella lisenssillä pidetään huoli siitä, että tämä yhteiskirjoittaminen, yhteistuottaminen on ylipäänsä on mahdollista. Ja niin, ja se, tietysti se ei ole pelkästään niin kuin tekstin osalta, eli jos katson vaikkapa Wikimedia Commonsia, joka on siis saman organisaation mediapalvelin, eli sieltä löytyy valtaosa siitä kuvamateriaalista, mitä Wikipediassa käytetään. Siellä nyt sattumalta sattui myöskin olemaan rapiat 10 miljoonaa mediatiedostoa, kuvaa, ääntä, videota. Nekin on avoimesti lisenssoitu. No niin, nyt harvoin ehkä silleen niin kuin yhtä valokuvaa lähtee joku muu muokkaamaan, että näin tietysti on enemmän tämmöistä niin kuin dokumentoivaa aineistoa, mutta että se, että ne on avoimesti lisenssoitu, mahdollistaa sen, että niitä voi käyttää eri Wikipedioiden eri artikkeleissa. Ja myöskin aika paljon kyse on siitä, että siellä sitten löytyy tämmöisiä valtavia kokoelmia, että sieltä löytyy tiettyjen museoiden, tiettyjen arkistojen, muiden tämmöisten niin kuin yleishyödyllisten organisaatioiden valtavat media-arkistot on sitten tänne Wikimedia Commonsiin siirretty. Se avoin lisenssi sen mahdollistaa ja tällä tavalla saadaan ne löydettäviksi ne aineistot, mitä siellä on. Joo, ja juurikin tuossa kaksi viikkoa sitten olin kuuntelemassa Jyrki Kasvin luentoa, jossa hän juuri kaikki kuvamateriaali oli USA:n armeijan tuottama, ja hän sitten lopussa sen juuri mainitsi, että USA:n armeija on siitä kiva organisaatio, että kun siellä liittovaltiolaki sanoo, että liittovaltion organisaatioiden tuottama aineisto on tekijänoikeudesta vapaata, niin se sitten tarkoittaa, että sotilaiden valokuvaama aineisto on aika paljon tuolla verkossa sitten on avoimesti lisenssoituna sattuneesta syystä. Ja sattuneesta syystä se tarkoittaa myös sitä, että myöskin esimerkiksi NASAn ottamat kaikki valokuvat ja videot on vapaasti saatavilla heidän verkkopalveluista, ja myös aika pitkä löytyy Wikimediasta. Eli jos tällä hetkellä haluaa saada esimerkiksi jotain avaruutta koskeville oppitunnille materiaalia, niin sieltä saa vapaasti hakea päinvastoin kuin sitten eurooppalaista lähteistä, jos tyypillisesti nämä on hyvin vahvasti suojattu taas tekijänoikeudella. Eli tämä itse asiassa antaa tavallaan NASAlle tällaista parempaa tunnettavuutta ja tekee siitä veronmaksajan myönteisemmän organisaation huomattavasti. Näin se menee. Joo, sitten se kolmas syy, ehkä siinä vähän jatkuu tuosta lisänäkyvyyden saamisesta, on se, että tai juurikin se, että silloin kun liiketoiminta perustuu siihen, että myydään sisältöä, myydään bittejä, niin silloin tietenkin avointa lisenssiä ei kauheasti kannata käyttää, koska se tarkoittaa, että niitä voi kopioida kuka vaan ilman maksua. Mutta jos ja kun liiketoiminta perustuu ei siihen sisällön myyntiin, vaan johonkin palveluun sen sisällön ympärillä, niin silloin yleensä tämmöinen avoin lisensointi on aika kannattavaa. Eli Jamendossa taas julkaistaan niitä biisejä avoimella lisenssillä, saadaan näkyvyyttä, sitä kautta voidaan saada niin kuin keikkoja, muita mahdollisuuksia sitten niin kuin tienata sitä elantoa. Pediapress on kanssa ihan kiva esimerkki. Wikipediassa on siis mahdollisuus rakentaa tämmöisiä artikkelikokoelmia itselle, joita kutsutaan sitten kirjoiksi. Eli sieltä voi niin kuin perustaa itselleen niin kuin uuden kirjan ja sitten kerätä niin kuin tiettyihin aiheisiin liittyvät artikkelit. Laittaa ne tiettyyn järjestykseen, antaa kirjalle kiva nimi ja painaa nappia, niin sieltä tulee PDF-tiedostona kauniisti taitettu PDF-kirjainen, jossa on kaikki nämä artikkelit ja sisällysluettelo alussa ja lisenssit paikallaan. Okei, tämä oli kaikkien maksutonta, mutta sitten jos ja kun tämmöinen PDF ei kelpaa tai halutaan parempaa, niin sen sijaan, että painaa sitä nappia, että saa PDF, niin voi painaa Pediapressin nappia, ja Pediapress sitten tekee sitä pehmeä tai kovakantisen kirjan. Sitten hinta on sitten jotain $10 ylöspäin, riippuu, että kuinka paljon sisältöä ja montako kappaletta ja niin päin pois, mutta sieltä saa sitten oman niin kuin laitoksensa Wikipedian tietystä sisällöistä, vaikka sitten nahkakansiin painettuna omaan kirjahyllyynsä, jos niin haluaa. Eli taas se, että vaikka se sisältö on avoimesti lisensoitu ja siten siis yleensä maksuttomasti saatavilla,
niin se ei estä sitä, etteikö siitä voisi, siihen voisi rakentaa liiketoimintaa sen ympärille. Sitten se on jonkinnäköistä lisäarvoa, että tuodaan se sisältö paremmin, tai jollain tavalla paremmalla tavalla esille, tai sitten tuotetaan jotain muita palveluita sen ympärillä. Jos nyt miettii koulutussektoria, niin voisi jotenkin kuvitella, että Suomenkin koulutussektori, niin kyse ei, niin kuin se mitä peruskoulussa ja ammattikorkeakoulussa, yliopistossa ja muualla tehdään, niin kyse ei ole siitä, että me myydään oppimateriaalia opiskelijoille, vaan me tarjotaan koulutuspalveluita opiskelijoille. Ja tämä materiaali on siellä tukemassa sitä koulutuspalvelua. Ja tavallaan tästä voisi päätyä vähän samanlaiseen niin kuin lopputulokseen, että ehkä niin kuin oppilaitoksenkin kannattaisi tuottaa sen sijaan, että ne oppimateriaalit pidetään siellä intrassa kenenkään, niin kuin, ettei kukaan vaan vahingossa pääse niitä näkemään, paitsi just ne kaksi opiskelijaa, jotka nyt on siellä kurssilla, niin mitäs jos ne laittaisiinkin avoimesti verkkoon. Sieltä tulee samanlaiset hyödyt aika nopeasti kuin näillä muillakin aloilla. Eli avoimesti lisensoitu oppimateriaali toimii mainoksena, lisänäkyvyytenä. Kyllä niin kuin Massachusetts Institute of Technology aika monta uutiskynnystä on viimeisen 10 vuoden aikana ylittänyt, kun he ekana totesivat, että kaikki meidän kurssien kaikki oppimateriaalit pannaan avoimella lisenssillä verkkoon. Niillä kestää aika kauan tehdä se. Nyt se on siellä, niillä on 2000 kurssia siellä verkossa, kaikki aineisto täysin avoimella lisenssillä käytettävissä. Että se on niin kuin tavallaan, jos ajattelee, että olisin opiskelija ja mietin, että mihinkäs yliopistoon menisin opiskelemaan, niin se, että joku yliopisto toteaa, että kaikki me äänestän täällä valmiiksi verkossa, että, niin on se aika niin kuin läpinäkyvää. Siinä voi oikeasti katsoa, että onko tämä hyvää matskua, millä tämä opetus pyöritetään täällä. Että se on aika paljon uskottavampi tapa niin kuin myydä oppilaitosta tulevalle opiskelijalle kuin se, että meillä on hieno esittelyvideo YouTubessa, että meillä on kivaa. Ja toisessakin niin, tämä on myös näille opettajille uramielessä suhteellisen hyödyllistä, eli julkaisemalla materiaalit tämän kautta voi olla varma siitä, että saavuttaa maailmanlaajuisen statuksen niin tällä tietyllä alueella, ja todennäköisesti no, tutkijoillakin tämmöinen tietty vaikuttavuus on aina tosi tärkeää, että omia tekstejä luetaan ja että ne vaikuttaisi maailmaan, niin se, että joku MIT:n kaltainen paikka niin sitten tarjoaa mahdollisuuden tähän julkaisemiseen ja nimen kanssa niin kun tehdä itseä tunnetuksi tai guruksi joltain tietyltä alueelta, niin se on myös tässäkin mielessä opettajalle tällainen lisätty bonus niin sanokseni. Eli varmasti tulee myös aika paljon työtarjouksia sen kautta, että nähdä, esimerkiksi yritykset näkee, että tämä tutkija on niin tietynlainen erikoisasiantuntija, että hän voisi olla nyt hyötyä tällä meidän projektille, mitä ollaan tekemässä, että koetaanpa palkata. Opetuspuolella tietysti niin alemmilla asteilla tämä tilanne ei välttämättä ole ihan näin hyvä, mutta voi kuvitella, että sielläkin ehkä jatkossa enemmän, niin voi tulla tällaista kilpailua koulujen välillä, että Suomessa niin parhaat koulut sitten lähtee oikeasti kilpailemaan parhaista opettajista, ja silloin just sellainen, että voi tutustua sen opettajan tekemiin opetusaineistoihin, on ilman muuta sitten aika vahva plussa tällä opettajalla. Niin, tavallaan että tuntuu, että kaikilla oppiasteilla koitetaan panostaa siihen, että opiskelijat ja oppilaat tuottaisivat sitä portfoliota, että niin kuin alakoulusta alkaen, että mitä he ovat tehneet ja mitä he osaavat, voisihan opettajakin kerätä sitä omaa portfoliota, niin tietysti aika pitkälti se portfolio koostuu oppimateriaalista, mitä on tuottanut. Et se on vaikea niin kuin tietysti kurssitoteutuksia. No, itse asiassa avoimesti toteutetut kurssit verkossa, niin kyllä nekin on aika hyvää näyttöä. Että kyllä nämä niin kuin alan pioneerit Suomessakin, niin kuin Anne Rommas, niin ei hänellä niin kuin töistä tuolla ikinä pulaa niin loppuelämänsä aikana. Et sen verran vahva näyttö osaamisesta on verkkoon dokumentoitunut. Niin, eli juurikin tämä, että sen lisäksi, että se on hyvää mainosta oppilaitokselle, niin se on hyvää mainosta myöskin tietenkin sille aineiston tuottajalle tai tuottajille. Tuossa nyt jotain lukuja, siis tämä MIT:n Open Courseware Initiative, niin siitä sitten pullahti ulos tällainen Open Courseware Consortium, jossa on niin kuin, paljon siellä nyt on. Taisi olla mun mielestä nyt jo yli 1000 yliopistoa pitkin maailmaa niin kuin liittynyt siihen. Kaikki on niin kuin lupaukset, että kaikki meidän aineisto.
että kaikki aineisto on avoimesti verkossa. Itse asiassa yksi suomalainen on, eli viime keväänä Metropolia ammattikorkeakoulu on liittynyt OpenCourseWare Consortium, eli eukku Metropolialle. Niin, no se, että miten nyt tulkitsee tätä yliopistolakia nykyisin niin silleen, mutta Applied, soveltavan tieteen yliopisto. Joo, mutta joo. Jees, mutta Metropolia on niin kuin ensimmäisenä tällä hetkellä ainoana Suomessa liittynyt tänne, eli se tietysti on jännä nähdä, miten nyt Metropolia sitten lähtee tätä kurssiaineistoaan sitten verkkoon avaamaan. Tällä sen verran voisi vielä, että täältä on pakko mainita, että Suomessa ammattikorkeakoulut on ollut paljon aktiivisempia ylipäätänsä avoimien lisenssoinnin suhteen. Että esimerkiksi tällä hetkellä tämä ammattikorkeakoulujen verkkopalvelu, jossa on heidän gradulta tutkielmamateriaalinsa, niin se löytyy avoin lisenssointimalli. Ja se on ylipäätänsä, mitä sinne sitten on kehittänyt tällaista laajempaakin materiaalipankkia, niin nimenomaan silloin sitä avoimet lisenssit käytössä. Ja yliopistojen puolella mitään vastaavaa tällä hetkellä ei ole olemassa, eli varsinkaan tällaista keskitettyä palvelua. Joo, aivan. Et siinä on, joo, kyllä ANK:ssa selvästi on, niin siellä, huomaa, että siellä on lait muuttuneet, tilanteet muuttuneet, että siellä niin osataan, niin uskea eteenpäin sitten kehityksessä. Joo, mitäs näistä muista avoimista oppimateriaalista nyt sanoo, että OER Commons on siis, eli OER Open Educational Resources, se on tämmöinen metahakukone, sieltä löytyy suunnilleen noin paljon erinäköistä oppimateriaalia. Se osa hakee eri verkon paikoista oppiresursseja. Rice Universityn tuottama Connections-palvelu cmx.org, niin sieltä löytyy tämmöisiä uudelleen käytettäviä moduleja, joista sitten voi vähän niin kuin Lego-tapaan rakentaa sitten kurssikokonaisuuksia. Käytännössä englanninkielistä materiaalia aika paljon. Lemmil-palvelu osoitteessa lemmil.net on omaa tutkimusryhmän ollut siinä kehittämässä mukana, sanotaan se, niin sielläkin on yli 35 000 erinäköistä oppiresurssia, on niin kuin, onko siellä 60 eri kielellä, että siellä on aika paljon Euroopan ja Aasian maita siellä edustettuna. Mutta täällä siis nämä kaikki, eli kyse on siitä, että opettajat ja muut asiasta kiinnostuneet tuottaa oppimateriaalia ja julkaisee sen avoimella lisenssillä. Yksi syy voi olla tietysti se, että koulu on vaatinut, että materiaali pitää julkaista avoimesti, mutta monesti siellä sitten taustalla on esimerkiksi yhteistyö, eli tehdään yhdessä kollegoiden kanssa, että mahdollisesti toisessa oppilaitoksessa olevien saman alan opettajien kanssa tuotetaan sitä materiaalia. Tämä avoin lisenssi hoitaa koko sen tekijänoikeussopimushässäkän siitä niin kuin välistä pois, sen kanssa ei tarvitse tapella. Ja myöskin se, että se avoin lisenssi mahdollistaa, että kun se aineisto on tuotettu, niin joku ihan täysin muu tuntematon henkilö tai taho voi sen löytää ja voi kontribuoida siihen. Eli nämä aineistot voi parantua ikään kuin itsekseen ilman, että tarvitsee niin kuin projektirahalla sitä kaikkea tehdä. Eli nämä on näitä iloja, mitä täällä tulee. Voin todeta, eli toi OCV, Open Courseware Consortium, niin se on siis yliopistotaso noin niin kuin pääosin, mutta että tuossa rapia vuosi sitten USAssa tuli tämmöinen merkittävä 4 miljardin dollarin rahoituspaketti, jolla rahoitetaan toisen asteen opintojen oppimateriaalituotantoa USAssa. Eli siellä on rahaa, että saa hakea rahaa ja tuottaa oppimateriaalia. Siinä rahoituksessa on ehto, että se kaikki materiaali pitää julkaista tietyllä CC-lisenssillä. Mikä siis tarkoittaa, että nyt se on vuosi edennyt, muutama vuosi vielä jäljellä sitä hanketta, niin koko ajan kehittyy ja sen projektin päätyttyä viimeistään sitten netissä on huutavasti valtava kasa USA toisen asteen opetukseen eri aloille suunnattua oppimateriaalia, joka on avoimella lisenssillä. Tarkoittaa, että jos nyt täällä Suomessa vaikka on jokin koulu, jossa sitä samoja aloja opiskellaan, niin sitä aineistoa saa käyttää. Jos ei englannin kieli kelpaa, niin sen saa jopa kääntää suomen kielelle ihan ilman, että tarvitsee erikseen ruveta lupia kyselemään tai maksamaan siitä. Eli näette, että tämä avoin materiaalituotanto voi hyvin, hyvin nopeasti muuttua kansainväliseksi
toiminnaksi ja tietysti myöskin sitten se kaikki näkyvyysedut ja kaikki muut portfoliorakentaminen, niin siinäkin alkaa olla sitten kansainvälisiä luottavuuksia. Otetaanpa vielä tässä, haluatko Ville kertoa CCC:stä? Joo, eli tässä lyhyt vielä niin kuin jälleen kerran oma esimerkki, eli aikanaan kirjoitettiin Mikko Välimäen ja Herkko Hietasen kanssa niin tämmöinen Community Credit Content, joka tehtiin muistaakseni Tampereen yliopistoa varten tai heidän osana yhtä tällaista heidän isompaa projektia, ja tässä tapauksessa tosiaan sovittiin sitten, että julkaisu, niin sen lisäksi tulee tämmöisenä paperiversiona, niin julkaistaan sähköisenä versiona, joka on sitten avoimesti kaikkien saatavilla, eli tavallaan, koska tämä oli tällainen yliopistoprojekti, niin siellä oli jopa, taisi olla kriteerinäkin, että tässä nämä tutkimussopimuksessa, että nämä materiaalit pitää olla avoimesti saatavilla. Mutta oli ihan mielenkiintoista seurata sitä, että vaikka tosiaan oli verkosta täysin avoimesti Creative Commons-lisenssillä saatavilla, niin sitten huolimatta tämä painos myi myös hyvin nopeasti loppuun, eli tämä kirja oli saatavilla sekä Amazon.comista että myöskin meidän verkkosivuston kautta, ja sitä meni joku noin 1000 kappaletta, ja jouduttiin lopussa myymään sitä IOta jo. Eli tosiaan se, että on, julkaistaan joku niin kuin sähköisenä kirjana, niin aika toistaiseksi se ei näytä muodostavaa juuri minkäänlaista esitä myöskään paperikirjat myymiselle, eli toistaiseksi vielä paperiliittymä on niin varsin kilpailukykyinen. Tosin tietysti nyt, kun sähköiset kirjanlukulaitteet koko ajan paranee, niin todennäköisesti niin jossain vaiheessa tämä tilanne tulee ehkä muuttumaan, mutta ainakin toistaiseksi niin tällaisen sähköisen PDF-julkaiseminen ei näytä olevan erityisen paha uhka sitten kirjan myymiselle. Ja toinen asia, päätänsä, niin vielä niin tällainen itse julkaiseminen, niin se on nykyään mennyt suhteellisen helpoksi, eli Amazon on hyvinkin yksinkertaista saada omaa materiaalia myyntiin, ja se voi olla myöskin Creative Commons lisensoitua, se ei haittaa varsinaisesti mitään. Joo, joo, Venäjä sanoi, että juurikin tämä katsoo amerikkalaista fiktiogenrejä, niin, tai niin kuin fiktiivisten kirjojen markkinoita, niin sielläkin näkee aika paljon sitä, että aloittelevat kirjailijat vähän saman tapaan kuin Zamendossa muusikot, niin kirjailijat julkaisee kirjojaan avoimella lisenssillä, mahdollisesti äänikirjana, PDF-nä, miten se nyt julkaistaankaan, tai jopa itse kustanteena. Ja sitten kun he voi mennä kustantajan kanssa, että hei, edellistä kirjaa, niin kopioitiin 50 000 kertaa ja mulla on 30 000 ihmistä tuolla foorumeissa jatkuvasti keskustelemassa tämän kirjan teemoista, että kiinnostaisiko kustantaa mun seuraava kirja. Niin aika moni kustantaja on kiinnostunut. Ja siellä on myöskin näkynyt samaa, että sitten on myöskin silloin tällöin kustantaja uskaltanut kokeilla sitä, että julkaisevat sitten paperbackinä sellaisen kirjan, joka on ollut jo maksuttomana PDF-nä pari vuotta saatavilla, ja se tyypillisesti myy, että se loppuu tosi nopeasti. Eli tavallaan siinä vaiheessa, kun ne fanit on jo niin kuin todennut, että tämä on hyvä kirja ja hyvä kirjailija tekee hyvää sisältöä, niin ja vaikka se on ilmaiseksi kulutettu, niin sit, jos ei muuta, niin ne haluaa, vaikka ne ei haluaisi sitä välttämättä edes hyllyyn fyysisinä, mutta ne haluaa tukea sitä kirjailijaa ostamalla sen kirjan. Eli kyllä tämä tosiaan löytyy näitä, että se on tietysti oma keskustelunsa, että mihin kaikkeen tämä kirjajulkaisubisnes noin yleensä on menossa, että kyllähän siellä selvästi jotain lisäarvopalveluita tarvitsee aika nopeasti kustantajien hakea. Joo, mutta mä luulen, että me ollaan hiljaksiin päästy tämänkin paketin loppuun, eli tässä on nyt joitain niin kuin yleisiä periaatteita siitä, että miksi kannattaa saavutetuista eduista luopua, niin juurikin siksi, että ne saavutetut edut, eli ne yksinoikeudet siihen teokseen, ne ei välttämättä kaikissa tilanteissa ole kauhean hyödyllisiä, ja enemmän hyötyjä saa siitä, kun julkaisee avoimella lisenssillä, ja saa sitä kautta lisää näkyvyyttä, uusia toimintamahdollisuuksia. Ja tosiaan, niin kuin sano vaan, Ville. Ja yhteiskuntapoliittisesti myös niin on aika järkevää se, että pyritään nyt joutuisi keksimään koko aikaan niin sanotusti pyörää uudestaan, vaan että voitaisiin juuri koota
yhteisesti resursseja tällaisiin keskitettyihin palveluihin, tyyliin Wikipedia kautta sitten nämä oppimateriaaliarkistot, eli siinä säästyy huomattavasti näiden työtekevien henkilöiden aikaa ja myöskin yhteiskunnan resursseja, ja tavallaan melkein kaikki muut voittaa, paitsi ehkä tällaiset perinteiset kirjankustantajat siinä, että Joo. se niin monipuolisesti päästään hyötymään. Kyllä, kyllä. Tuosta tuli mieleen, täytyy nyt ihan tähän tallenteen loppuun vielä laittaa jälkipolville talteen. ITK-konferenssi 2,5 vuotta sitten, siellä järjestettiin, someteluverkosto järjesti kalamalia, jossa sitten keskusteltiin monestakin aiheesta. Ja sitten siellä jossain vaiheessa niin kuin vähän puhuttiin näistä niin kuin yhteistyöstä koulujen välillä ja todettiin, että useimmitähän ne opettajat siellä etenkin AMK-tasolla toisella asteella ne tekee itse sen oppimateriaalin. Sen sijaan sitten silloisen opetusministeriön virkamies tuli sitten sinne Kalamaljaan ja käytti ihan hyvän puheenvuoron ja totesi, että ihanko nyt oikeasti, jos tilanne on se, että kaikki ammattikorkeakoulut ympäri Suomea, joissa opetetaan samoja oppiaineita, niin ihan oikeasti ne kaikki opettajat tekee itse niin kuin oleellisesti samat matskut samoille peruskursseille. Että kuulostaa siltä, että teillä on niin kuin liikaa resursseja käytettävissä, kun teillä on varaa tehdä päällekkäistä työtä tuolla tavalla. Tämä niin kuin rahoittajan suulla ikään kuin sanottuna. Ja se oli niin kuin ihan niin kuin, tavallaan ihan relevantti kommentti, että silloin kun tehdään jotain, tuotetaan matskoja johonkin peruskurssiin, jota opetetaan niin kuin kymmenissä oppilaitoksissa ympäri Suomea, niin ihan oikeasti se joka opettajan kannattaa tehdä alusta asti itse oma matsku. Niin se ymmärrän kyllä itsekin opettajana, että eihän toisten tioista oikeasti niin kuin paljon, toisten tioista opettaminen on niin kuin tosi tylsää ja ei se oikeasti onnistu, mutta että kun kyse on nyt sitä dioen tekemisestä, vaan sitä niin kuin hyvien resurssien löytämisestä ja niin kuin kuratoinnista kerätään sitä aineistoa, mikäli verkkoalusta sitten onkaan. Ja ideoidaan hyviä esimerkkejä, hyviä harjoituksia, hyviä tehtäviä tällaista. Niin tämä kaikki olisi niin paljon järkevämpää tehdä yhdessä, että kaikki maailman fysiikan opettajat liittykään yhteen tyyppisesti, että tehdään se yhdessä se kokonaispaketti, ja sieltä sitten voi kukin opettaja sitten nykästä semmoisen setin, ja niin kuin saa tehdä itse ne diat, jos sieltä tuntuu, jos nyt opetusdioja vielä tarvitsee käyttää. No, niitä meilläkin tässä oli, että mihinkä se maailma muuttuisi. Mutta niin, että kyllä selvästi sille yhteistyölle on paikkansa, ja sille kyllä säästää sitä jotenkin. Jos nyt näitä resursseja pitää tässä niin kuin opetuksessakin koittaa yhä vaan tehostaa, niin ehkä se päällekkäisen työn eliminointi sieltä olisi niin kuin se nopein ja helpoin juttu tehdä. Kyllä sitä jonkin verran on tehtykin, että onhan nämä tuotantorenkaat virtuaaliammattikorkeakoulussa ja niin päin pois, mutta että niissäkin se on sitten oma hässäkkänsä niiden tekijänoikeussopimusten kanssa ja kenellä nyt oikeudet mihinkin ja mitenkäs nämä, kuinka monta opiskelijaa nyt saa tulla mistäkin koulusta mihinkin kurssille, niin jotenkin tuntuisi, että avoin lisenssi vaan niin kuin ratkaisisi tämänkin koko hässäkän kerralla, koska eihän se arvo nyt loppujen lopuksi kouluissa ole siinä, että siinä oppimateriaalissa, vaan se arvo on siinä hyvissä opettajissa, joita ei kyllä materiaali voi korvata, mutta sitä matskua ne opettajat kuitenkin tarvitsee. Siitä oli vähän pidempi paasaus tähän loppuun. Mutta niin, ensi viikolla sitten jatketaan avointen sisältöjen parissa, eli katsotaan, että mitäs hyötyä siellä, mitäs sieltä niin kuin verkosta hyödyllistä opetukseen löytyy ja miten sitä voi hyödyntää. Eli opetellaan vähän lukemaan CC-lisenssiä ja sitten toisessa webinaarissa katsotaan sitten tätä julkaisupuolta, eli miten siihen omaan julkaisuun voi CC-lisenssin lätkästä ja mikä lisenssi missäkin tilanteessa kannattaa laittaa. Joo, eiköhän siinä ollut tämän viikon tallenteet sitten. Kiitoksia kaikille, ensi viikolla nähdään. Moikka!